Hello, mä oon Iltskö, me pelataan Speedrun 12. Mä oon pelannut joskus, mutta en ainakaan videolla. Tää kulmaan. Ketä alkataan? Joo, oon ihan varma pelannut tää joskus ennenkin. Mä oon unohtanut kuinka nopea tää on. Wow. Tää on ihan sikapitkä. Jumalauta, ärsyttäväkin. Ihmiset pois tieltä. Kato kuinka mä en pelaamaan ennen kuin mä otan tätä no thanks. Tää näyttää tosi ärsyttävältä. Skip stage. Mä haluan päästä vain keltaisen kuolematta. Olikohan täällä checkpointit, toivotaan. Ei! Se on niin lähellä. Please sano, että tässä oli checkpointit. Koska sit mä en jaksa, että jos mä oon tuolla ihan sikopitkällä. Ja sit mä kuolen sillä aloita alusta. Kaka. Sitten siinä vaiheessa. Hyppy. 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 Hyppää. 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 Please, yes. Hyppää. Yeah. Onko se checkpoint? Toivotaan. Musta on että mä saadaan tietää. Oh, jep. Ei edes pitänyt sanoa. Oli. Jos sä laittanut alkumaiselle, okei. Me vaihdan peliä, mutta ei sentään. Hei! Mä katsoin vissiin viimeisteeksi julkaisemavideon. Ei ihan viimeisteeksi, niin sit on kuitenkin aikaa, kun mä oon tehnyt viimeksi videoita. Ne mitä mä katsoin, mä olin julkaissut nää 8-9 kuukautta sitten. Ja se oli vielä se, että jos koskaan katsoi Suomi videoita. Varsinkaan niitä, jotka on tehnyt miljoonat sitten. Kaka. Please. Jos täällä pelaakin, niin mä huudan. Okei, ehkä mä en voi tota reittiä enää. Mä olin mitä 3 kertaa kuollut siinä. Niin ehkä mä vaan todetaan, tai mä totean, että se ei niinku toimi. It ain't working. Yes. Nyt, jos mä en yes. Yeah. Ehdottakaa mulle muuta jotain pelejä. Mulla ei enää Grannyä, siitä ekasta tuli ihan liian vaikea. Ja se 3 on vähän iso. Ja 2 mä en löydä.
Mut niin jättäkää mulle jossain Robloxissa jossain pelejä. Sitten The Yellow Baby. Niistä mä koitin kuvaa vaikka kuinka kauan, mutta sit kun puhelin ei koskaan tallentaa niitä kuvauksia. Koska mun pitää kuitenkin editoida ne tällä. Niin sit se ei saa sanoa mun niitä editteja. Mut niin. Outo checkpoint. Me ollaan muuten päästy harvinaisen pitkälle ilman, että me ollaan kuoltu. Ei pitäis mennä sanomaan ikinä. Mitä mun näyttelyssä tapahtuu? Hienoa. Mä kans mietin jossain vaiheessa, että mä laitan sitä kanava enkuksi, mutta en mä sit laittanut, niin kuin ehkä huomaatte. Oh god, tää näyttää vaikalta. Mun ei hypännyt, mä silti pääsin siitä. What? Harvinaista. Mä pääsin tää kokonaan ilman kuolemat. Päästämme 2 väriputkea. Luultavasti ei. Kokeillaanko uusiksi? Okei. Tää liila vaikuttaa aika helpolta. Pitää vaan niinku hyppy, tipu, okei. Pitää niinku hyppy, tipu, hyppy. Oh. Oh. Okei. Okei. Ik. Oh no. Anna. This ain't looking good. Oh. Okay. Se näyttää paljon pahemmalta, mitä se oli. Tai siis on täällä vielä tämäkin, että turha vetti sen vielä mennä sanomaan, mutta sanonpahan joo. Jei. Tuolla joku ruotsalainen. Milloin teidän koulussa alkaa ruotsi? Kun meillä alkaa vasta 6. Mut sit toi. Eli siis tänä vuonna alkaa mulla ruotsi. Mut siis meidän ruotsiopettaja sanoi, että se on niinku ruotsin kielen 1, siksi olisiko joissain kouluissa, jossain. Ruotsi voi alkaa vaikka ekalla, niin koska teillä alkoi. Ja ylipäätään, että ootteko tyyli ruotsinkielisissä kouluissa vai hä? Koska on kuullut, että niitäkin on tiedän, että niitä on. Okay. Mä olisin ilmeisesti sama niin pitää mun olla tippumatta tonne, mutta selkeästi. Oh god. Eikö mä olisi pitänyt kuolla? En tiedä. Ei, tää on tää. Muistan, että mä oon joskus pelannut tätä, koska muistan, mä vihasin tätä kohtaa. Koska mä tipuisin aina ja näkään edelleenkin. Mut no. Näkää voi. No. What the? This ain't killing. Okei, no siis mä tuun kuolla ihan just. Jos mä olisin disconnected, niin mä olisin itkenyt. Mutta
en saanut ja ei kyllä tässä haittaakaan yhtään. Niin, tää. Toi kohta oli mun pahin toi vihollinen. Mä olen yllättävän pitkällä suht lyhyessä ajassa. Niin kuin se oikeesti. Apua. Jääk. Ääk. Oliko tää niinku? Okei. Ei. Oh god, mä muistan kuinka paljon mä vihasin tätä. Ei. No! That wasn't fair. Nyt mä en keskittynyt. Ehkä mä keskityn tähän peliin. Mutta siis, kokeilkaa, että peli on hauska, mutta on ärsyttävä. Niin toi kohta. Juuri tuo kohta. Perhana. Hyppää, hyppää. Ei. No, miksi tippuen tossa kohtaa? Hyppää. Okei. Ei! Mitä? Vitsin turkkalainen. What? Se niinku... Ärsyttävä. Mutta anyways. Yeah. Nyt ei tiputa. There's no time to die. There ain't no time to die. Jep. Ei, mä olin jo tuolla, mä olin noin lähellä. Tyhmä mappi. Mä koskin tää jakka. Vettä. Tuota se jakkaa. Niin, ja mä en kuollut. Mutta mä juoksenkin siellä veressä, enkä mä kuollut. Mut se oli bugi. Ja tällaista toi kyllä bugi. Nyt tyhmä. Hyppää. Juokse suoraan. Hyppää. Jes, mä olen enää pitkällä. Vielä. Oh god. Ehkä mä en voi niinku suosi olla iteltä näin samaa. Mä olisin sanonut, että ehkä mä vaan suosi olla ensin koita speedrunnaa tätä. Vaan menetään silleen järkevästi. Mut kun siitä on speedrunnatassa, niin voiko se mennä järkevästi selkeästikään? Ei! Mikä toi juttu on? Miksi se lentää siitä? Ärsyttävää. Tää pitää speedrunnata. Okei, mikä toi oli? Te näitte ton äskeisen pyörähdyksen. Mikä olit? Ei! Nyt sinä senkin typerä. Et muuten varmaan lennä siitä pois.
Kokeillaan speedrunnaa tää tällä kertaa. Okei, näkyykö, että kyllä rauhallisesti kerran käy. Mä haluan multa samalla tulla. Nyt jos mä tipun. Jää, tää valkoinen näyttää vielä ärsyttävämmältä. Okei, onko se niinkö joku liukas idea? Ei! Oh fuck. I didn't say anything. Miksi se... Typerä pampopugi. Mikä ton idea on, kun se ei, niinku, se ei mene siitä? Et nyt, ei. Mulla on taas pampopugi. Näyttää erittäin bugiselta peliltä. Jep. Mitäs mä täällä? Ei. Mikä toi idea sitten niinku on? Mennään oikeesti pelaa seuraavaksi Stavropelliä tervetuloa. Mitä? Mikä tän idea on? Voiko joku tulla näyttämään? Hyppää! Hyppää siitä senkin tyhmä kakkiainen. No. Et nyt! Oh my god. Yes. Nyt mä en sitä tippua, koska mä en jaksa tätä uudestaan. Vaikka mä luultavasti on menee se uudestaan, mutta silti. Ei! No. Tää on sillä ärsyttävä peli, että mitä tavalla päästä läpi kerrassa. Koska tää ei tallenna suuhun. Koska jos se tallentais, niin mä oltais aloitettu tästä. Tai itse asiassa vielä kauempaa. Koska muistan, että mä oon mennyt tän. Mä muistan tän typerän kohdan. Are you kidding me? Oh my god, mikä tän pelin ongelma on? Bro. Nyt. Siinä. Tyhjä. Ei. Ja taas mun pamppibugi. Mä vihaan tätä peliä, ja mä en tiedä miksi mä valitsin tän. Mä mietin sitä peliä tälle päivälle. Ja jos mä päädyin tähän. Vai mä tiesin, että mä vihaan tätä peliä välillä. Miksi otit sen? Okei, mä ehkä saan tän taktiikan. Toivotaanko niin? Okei. Yes. Hihaho. Mä koitan olla tippumatta. Ja samalla puhua jotain, koska muuten teiltä tulee tosi tylsää.
Onko se muuten vaan mun YouTube vai onko se teilläkin? Että aina välissä vaan niinku pysäyttää se video ihan se minne paikkaansa sen kelaa, niin se ei silti pelaa sitä videota. Et niinku... Esim. Ihan sortseissakin. Mä olen pelattu vielä 20 minuuttia, holy. Okei, no mä lopetan tämän videon tähän ja aloitan uuden heti perästä seuraavan kuoleman jälkeen, koska tää menee 20 minuutiksi tää video. Niin, oh my god. Joo. Tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa, hei hei!